Ei vain, rakkaat katselijat, ja kiitos, että sain tulla tänään näytöillenne. Tänään aion lukea teille Wikipediasta seuraavia aiheita. Partio sekä salibändy. Partiolainen on partioliikkeen jäsen, joka suorittaa mummojen kadun yli taluttamista ja metsissä suoritettua kaarnan syöntiä tarkoituksenaan saada uusi arvomerkki. Heillä pitäisi myös olla kokemusta solmujen sidonnasta. Partiopojat pukeutuvat lähes yhtä kummallisesti kuin anime-hahmot. Pätevä partiolainen on helppo tunnistaa valtavista mitalikeoista ja siitä, että he auttavat mummoja tien yli ja selviävät metsässä humalaisen lauman kanssa. Tässä ovat partiolaisen velvollisuudet. Kunnioita toista ihmistä. Tämä tarkoittaa ylempien partiojohtajien nuoleskelua. Rakasta luontoa ja suojele ympäristöä. Tämä tarkoittaa pettuleivän syömistä ja ehkä pari sanaa Jeesuksesta on tarpeen. Ole luotettava. Tarkoittaa arvomerkkien keräämistä ja ylempien partiojohtajien nuoleskelua. Rakenna ystävyyttä yli rajojen. Tämä tarkoittaa ylempien partiojohtajien nuoleskelua ja mummojen tien yli taluttamista. Tunne vastuusi ja tartu toimeen. Tämä tarkoittaa ylempien partiojohtajien nuoleskelua ja mummojen tien yli taluttamista. Kehitä itsesi ihmisenä. Tämä tarkoittaa arvomerkkien keräämistä ja ylempien partiojohtajien nuoleskelua. Etsi elämän totuutta. Tarkoittaa pettuleivän syömistä ja arvomerkkien keräämistä ja ylempien partiojohtajien nuoleskelua sekä mummojen tien yli taluttamista. Ja ehkä pari sanaa Jeesuksesta on tarpeen. Partioleirillä opetetaan selviytymään ankarissa olosuhteissa pienellä ruokamäärällä. Leiri alkaa yleensä lipun nostolla. Tämän jälkeen jaetaan partiolaiset eri ryhmiin, jossa heidät laitetaan kehittämään itseään ruumiillisella työllä. Ruuan partiolaiset joutuvat itse metsästämään, jos he tekee mieli syödä. Usein leirin ruokapuoli hoituukin sillä, että nälkään näkevät partiolaiset syövät kuolleita lajitovereitaan. Leirillä korostetaankin partion elämyksellisyyttä ja yhteishenkeä. Kaikki samanikäiset ovat samojen ongelmien edessä. Suosituin partiomerkki partiolaisten keskuudessa on valokuvausmerkki. Valokuvausmerkin tavoitteena on ottaa kuvia 7-15-vuotiaista tytöistä ja pojista ristelemällä heitä ikkunasta. Mestarimerkit saa, jos saa napattua alas ton kuvan. Salibändi. Salibändi on alunperin kuubalaisten miesten keksimä poikamaisempi muoto sählystä. Pelissä on tarkoitus lyödä reikäpallo maaliin ja enemmän maaleja tehnyt joukkojen voittaa. Pelissä katsotaan erittäin kauhistuneena mahdollista kontaktia, joka saattaisi paljastaa miespuolisen pelaajan heterouden. Salibändistä tuli miesten laji, kun vuonna 1977 joukko erilaisen seksuaalisen suuntautumisen omaavia ruotsalaisia poikkeja päätti aloittaa harrastamaan naisten lajia. Ruotsalaiset samalla päättivät viedä lajia myös Suomeen, jotta voisivat häpäistä suomalaiset puppelipojat. Näin Ruotsi sai taas uuden lajin, jossa ne yrittäisi suomalaisia. Ihmiset, jotka pitävät kepin heiluttamisesta, mutta ne, jotka eivät osaa luistella, voivat harrastaa salibändyä. Tänään minulla on ilo ja kunnia saada vierakseni Misa Ristolainen, moninkertainen mestarivalokuvaajamerkin suorittaja. Hyvää päivää, Misa. Päivää. Saisinko kysyä sinulta muutaman kysymyksen? No anna tulla. Onko sinulla koskaan koitettu värvätä partioon? Minut oltiin pienenä hylätty partiolaisten ovelle, joten teknisesti kyllä. Mitä tarkoitat tuolla? Kun olin 4 kuukautta vanha, minulla oli tapana solmia äitini häpyhuulet yhteen, josta hän sitten närkästyi ja päätti lahjoittaa minut partiolle. No, miksi et sitten kuitenkaan sopinut partiolaisten joukkoon? Minulle tuli pakko mielessä solmia partiotovereitteni heppejä toisinsa. Jahas, siitä puheen ollen. Olet myös kepin heiluttamisen suurlähettiläs. Kyllä näin asia on. Tittelini sain vuonna 2006 Laihialla kepin heiluttamisen lähiömestaruuskilpailussa. No kerropa tarkemmin noista kisoista. Se oli teknisesti muun ruotsalaisen salibändijoukkueen saunailta, jonne olin juovuksissa joutunut. Loppujen lopuksi päädyimme esittämään laihialaisille kiinalaista akrobatiaa pelkästään keppien varassa. Jaa, no kiitoksia vastauksista. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos, Misa, kun pääsit tulemaan. Kiitos sinulle, kun annoit minun tulla. Näkemiin. Näkemiin. Hei vielä yksi kysymys. No mitä? Pidätkö kokoon taidettavista telttasängyistä? En.